Moi, tää on Candy Shop podcast. Mä ajattelin kuvaa ihan pikaisen videon tässä. Eli mä sanoin, että mulla ei tule 12 päivän video. Jos videos mut sorry, mulla tuleekin. Mut viikkoon mulla ei tule video seuraavaan viikkoon. Eli ensi viikolla mulla ei tule yhtään videoa. Ei yhtään, ehkä sunnuntaina, kun mä tulen takaisin kotiin. Mutta mä lähden yhteen paikkaan. Ja joo. Eli tää. Juu, kuvan ulkona ja mä laitan tähän varmaan sellaisen jonkun filterin. Varmaan jonkun kivan filterin. Eli jos ihmettelette pätkiikö tai teillä tai oli teillä huono puhelin tai jotain. Voi vitsi. Joo. Eli mä kuvaan meidän mattotilinalle nyt. Koska mä en keksinyt muutakaan paikkaa. En jaksa mennä nurmikolle. Meidän takapihalla on ihan sairaan nättiä. Mennään kattoon. Elikkä nyt mä kävelen. Näin. Meidän takapihalla. Mennään sinne kohta. Siis kun mä oon siellä. Elikkä joo, meillä ei oo lunta täällä. Vaan täällä on ihan sikana valkoisia kukkia. Tää ei oo vielä takapihaa. Tässä on tämmönen sivujuttu. Ihan sikana hienoja ja valkoisia kukkia. Joo. Joo, se oli sellainen. Ja joskus toista kuusinkohan mä tehdään pikaisen pätkän, jos mä juoksen ja kaikkea muuta. Joo, moi moi! Kiva kun kotoit tykkää.